Okei, se on MC Tapio mikissä. Ootteko te valmiita? Vammala! Yo, motherfuckers. Liiga. Taas kerran ajoitte laivanne kariin. Tervetuloa tänäänkin koulunne pariin. Toistaiseksi läsnä on rauha ja armo. Ikuisesti laiska on Viitasen Jarmo. Oppilaiden selkin piirtyy haavat. Hautalan mielestä kaikella on kaavat. Aina haukkumas et aivot jäässä. Kaikilla ei oo laskinta päässä. Miten viel moni täällä linssaa tohtii? Kassukin ihan liian syvällisi pohtii. Yo. Ilo mäkee, digaton toki monin verroin, vai arviointikriteerinä onkin naama kerran. Kuitenkin Järvisen Timoa mä pelkään, se vetelee oppilaita poikkaril selkään. Veksille ei kukaan vedä vertaa, sama dia esitys joka kertaa. Taas kerran Carsoni rimat alittaa, aina Merja sille jaksaa valittaa. Timo tietää missä on Turku ja Nitsa, ja vieläkin sakelle maistuu pizza. Motherfuckers. Yo. Syväriltä tarttu tänne asti. Ykköset on todellakin alhaisin kasti. Vieläkin Aatami NRI veivaa. Vieläkin netti sut paskalta seivaa. Vieläkin joku täällä tunnilla kuolee. Vieläkin liian moni persettä nuolee. Vieläkin Taneli Marjansa pakastaa. Vieläkin Saara sitä varmasti rakastaa. Vieläkin Niemimaa rappusi tarpoo. Vieläkin moni valinnat arpoo. Yo. Vieläkin opettajista kertaa huhuu. Vieläkin Tervala huutamalla puhuu. Vieläkin meno täällä helppoa ja laiskaa. Ja vieläkin Väisänen karmeja raiskaa. Vieläkin mul pysy kädes maila. Ja vieläkin hymyilee yläkerran saila. Mun tunnelle toiseksi 20 kalvoja. Naatula ei muista miten luokkaa se valvoo. Ja teidän hän mua sietäisi kiittää. 2 tuntia paikallaan mun kurssilla riittää. Lukion hauta ja meitsi Lapio vieläkin paikalla. MC Tapio. Motherfuckers.